Moi! Tervetuloa tutustumaan. Joo. Mikä työ on tää? Anteeksi, tää on kamalaa sulle, kun sit sä joudut näitä katsomaan. Mun nimi on Sari Vallen. Tervetuloa seuraamaan. Mitä? Tervetuloa. Miksi mä menen sanon seuraamaan TE-liveä? Tervetuloa tutustumaan. Nyt tuli vähän liian innokkaasti. Tervetuloa tutustumaan TE-liveen. Ja tulipa se taas katkonaisesti. Tervetuloa No taas mä teen tän. Moi! Joo. Käydään tähän väliin katsoa, minkälaisia tiimejä on muiden alueiden TE-live-tiimeissä. Käydään tähän väliin katsomassa, tai siis moikkaamassa. Käydään tässä välissä moikkaamassa muiden alueen... Ehkä en, kuka tietää? Ehkä käy. Tällainen porukka meitä on ympäri Suomea. Tällainen porukka tämä TE-live. Voisi tehdä tällaisen aina. No etkö sä voit tehdä sieltä korkeammat, sinä korkea mies? No. Ja meitä... Käy. Studiossa toteutettu... Se innostaa myös hakemaan... Ei voi olla todellista. Tää meni oikeesti niinku hyvin. Jotain aitoa ja on myös helpompi. TE-live muistuttaa perinteisessä... Kohta täytyy deepfakea tehdä. Noniin. Hei! Ei! TE-livessä... TE-live muistuttaa perinteisessä studiossa... TE-livessä työnantaja, työnhakija. Mitä mä selitän? Nyt on... Erilaisia infolähetyksiä. Se oli vähän jotenkin kökkö, kun mä sanoin niin kuin teemme. Rekrylähetyksen lisäksi me tehdään studiossa myös erilaisia infolähetyksiä. Kuvaat se. Erilaisia infoja. Miksi mä en osaa rekrylähetyksiin erilaisia infoja muun muassa? Nyt me studiossa erilaisia infolähetyksiä. Mut kun toi... koulutukseen ja kansainvälistymiseen liittyen. Bla bla bla. En mä muista yhtään sitä lainia. Miksi ei ole nyt ota? Ei kuten nyt miksi on musta? Eikä se on musta. Hiljaa et nyt. No niin. TE-live.fi sivustolla. Tolla ja tuo yritykselle. Näkyvyyttä. Ei pysty sanoa tolleen. Tuo näkyvyyttä sivustolla. Ja tuo näin ollen näkyvyyttä. Yritykselle näkyvyyttä koko Suomessa. Ja tuo näin ollen näkyvyyttä. Miten se voi olla niin vaikea sanoa se yritys? Käy! TE-live. Tuo näin ollen yritykselle näkyvyyttä. Nyt on niinku niin. TE-live-lähetys näkyy valtakunnallisella TE-live.fi-sivustolla. En mä osannut tehdä mitään, kun ensin mä maskeraan. Ensin lähti siitä. Noniin. Niin pitää sivusta. Hei! Kerrotaan nyt vähän lisää, miten tää kaikki toimii. No kerrotaan. Noniin, anteeksi, sori, oota. Kerrotaan nyt vähän, että miten tää oikein... Mulla on kohti ihan punainen tää poski. Niin. Kerrotaan nyt vähän lisää, miten tää kaikki oikein toimii. TE-liveä valmistellaan sopimushetkestä. TE-liveä valmistellaan... Onks meillä itseasiassa mikit päälle? Lähetyksen päättymiseen saakka. 3 viikkoa lähetyksen... alkamisesta saa pitäisikö mun ottaa vähän selvemmin toi. TE-liveä valmistellaan yhteensä noin 3 viikkoa sopimushetkestä lähetyksen päättymiseen saakka. Lähetyksen TE-live en mä 2 tuntia sisältäen sisältöpalaverin noin 3 viikkoa ennen lähetystä. Lähetyksen osallistujalta nyt alkaa suunnittelupalaveri muutaman viikko ennen sitä lähetystä ja sitten
Teeliveä valmistellaan yhteensä noin 3 viikkoa. Se oli hyvä. Tuottajana mun tehtävä on etsiä lähetykseen osallistujat. Aha. Tuottajana mun... Tuostakin olisi saanut tuon peilin kautta jotain. Olisiko voinut puhua sinne? Ei. Kutsun lähetykseen osallistujat suunnittelupalaveriin, jossa me voimme yhdessä ideoida, mitä tuleva lähetys tulee pitämään sisällään. Ihan blackout. Lähetykseen osallistujat suunnittelupara... Jos sinulta löytyy valmis esittelyvideo, niin voimme näyttää sitten sitä... Ei, oota. Markkinoimme tulevaa lähetystä somekanavillamme. Tulevaa TE-liveä... No, en mä osaa sanoa. Eri somekanavillamme... AV-teknikkona mun vastuulla on lähetyksen tekninen On lähetyksen tekninen toimivuus. En mä muista sitä. AV-teknikkona mun etävieraan netin yhteysnopeus. Ja tää tuoli muuten mun vastuulla on... En löydä nyt sanoja. Etävieraan netin yhteysnopeus. Ja varmistaa etäyhteyden nopeus. AV-teknikkona mun vastuulla on... toimivuus. Ja jo... Miksi mä en osaa nyt sanoa sitä tekniikkatestiä? Ja tekniikkatestin aikana varmistaa etäyhteyden... Lähetyksen aikana mä haastattelen studiossa studio... Ei studiovieraita, kun esitän myös heille studio... Lisäksi esitän heille... Mä puolestani vaihtelen kuvakulmia, tarkkailen äänitasoja ja ajan lähetyksen erilaisia graafisia elementtejä. Lähetyksen jälkeen mä tallennan... Lähetyksen jälkeen mä leikkaan tallenteet julkaisukuntoon, muokkaan esikatselukuvat ja kirjaan kirjoitelmia. No niin. Lähetyksen jälkeen olen puolestani. Miksi? No niin. Rauha. Go! Odota vaan, kun tää kasvaa tää hius. Mikä hius? Ai niin, se on tälleen maahan asti. Tarvitaan teidän osaamista, eli olkaa rohkeasti yhteydessä alueenne tuottajaan. Mä unohdin mun lainin, vaikka se oli tosi yksinkertainen. Moikataan vielä. Moikataan. Oota. Eikö se ollut aika hyvä? Kiitos teille kaikille mielenkiinnosta ja TE-livessä tavataan. Moikka. No, oli aika apaattinen. Nyt... Mikä? Moikka. Täytyy se jotenkin sanoa vähän aktiivisemmin, kun me ollaan koko... Moikka. Miettinen kikkailee nyt siihen malliin, että kohta sattuu mikkeen leukaan.